Lahden tasaisen välieräkamppailun jälkeen juoni muuttuu Kärppien ja Jypin välisessä sarjassa täysin. Kolmas välieräottelu Oulussa ratkeaa käytännössä jo ensimmäisessä erässä, kun hallitseva mestari Kärpät iskee peräti 4 maalia. Kotijoukkueen Arto Laatikainen kerää syöttöpisteen jokaiseen 4 osumaan. Selvästä johdosta huolimatta Kärpät ei tyydy jarruttelemaan toisessa tai kolmannessa erässä ja Raksilassa juhlitaan vielä useampaa osumaa. Sakari Manninen ja Benjamin Maxwell iskevät 2 osumaa mieheen ja päätöslukemat merkataan Kärpille murskaavasti 8-3. Se oli erikoinen peli, mutta ei mitään. Tultiin hyvin peliin ja se saatiin tänään oikeastaan ratkaisesti siihen eka erään jo peli. Et sen jälkeen se tietysti tulossa vähän vei peliä ja sitten se oli vaikeaa sen jälkeen molemmilla. Mutta tästä saatiin nyt yksi kiinnitys, että tämä tietysti keskiviikkona auta meitä enää yhtään, mutta hyvä näin. Tapparan ja Lukon välisessä ottelussa ei maalilaulu soi yhtä tiuhaan tahtiin. Avauserän ainoan osuman iskee Lukon Joonas Komulainen ylivoimalla. Toisen erän alussa Tappara painaa raivoisasti päälle. Vahvan pyörityksen päätteeksi Jan-Mikael Järvinen hassuttaa lukkopuolustusta ja antaa kauniin syötön takakulmalle, josta Henrik Tömmernees ohjaa 1-1. Tasatilanteessa ehditään olla reilut 6 minuuttia, kunnes Tapparan passiivinen puolustaminen kostautuu. Olavi Vauhkonen iskee vapaasti maalin edestä ja tämä osuma sinetöi Lukolle 2-1 voiton. Vähän onnellakin tuli, mutta kyllä me taistellaan. Me ollaan taistelujoukkue, me tiedetään se. Ei se mikään siitä muuta. On kyllä niin pienen marginaalin pelejä, että vähän oli semmoista meillä semmoista laivarottajääkiekkoa, että kerro mitä se tarkoittaa. No se oli, päästiin sinne vähän hämmentää. Pyysit ennen haastattelua, että pelikysymyksiä, mutta peliin se liittyy tuo jääpussi sinun oikeassa ranteessasi. Mitä siinä tapahtui? Ei siinä, nämä kuuluu tämmöisiä pikkujuttuja, nämä kuuluu näihin peleihin, eihän toi ollut pelikysymys.